Onks niin, että ideaalityöpaikassa kaikki työkaverit on samanlaisia? Vai voisiko olla työyhteisön kannalta hyvä, että olisi erilaisia persoonia? Vahvuuksista voimaa on kaksiosainen koulutus, mikä auttaa ymmärtämään itseä ja näkemään myös sen, että miten erilaisuudesta saadaan voimavara. Koulutuksessa on mukaansa tempaavia esimerkkejä arjen vuorovaikutustilanteista. Ensimmäisessä osassa nähdään, että miten tällaiset erilaiset toimintatyylit näkyy työelämässä ja miten voidaan sitten tehdä yhteistyöstä sujuvaa. Toisessa osassa saadaan työkaluja, miten voidaan parantaa viestintää. Lisäksi vahvistetaan omaa jaksamista. Otetaan yhdessä vahvuudet käyttöön.